Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Keskiviikon kassit. Kyllä. Katsotaanpas, mitä täältä oikein paljastuu. No ihan ensin, uskallanko hamarista näyttää mitään. What? Kuulitteko tuon äänen? Ihan niin kuin se joku radiopuhelin ollut tässä. Mistä tuo kuuluu? Siis tuolta lavuaarista jostain, putkistosta. Semmoinen ihan niin kuin radiopuhelin. Alkaa kaleilla päässä viskaamaan. Niin, minä nyt tämän verran näytän tästä lehdestä. Hui, ei enempää. Sanotaanko näin, että lehden nimi liittyy James Bondiin aika vahvasti. Taas. Ei kun tästä. Tää laturi kautta dataa siitä kaapelin pää otti tohon kaapin ripaan kiinni. Että mistä toi kuuluu? Kuuluuko? Semmoinen voi jumala. Tämähän alkoi hyvin. Jokohan mä pääsin nyt katsomaan. Fanta. Sokeriton appelsiini, tommonen limukko. Sitten toinenkin samanlainen. Siitä kaksi chibaletta. Atria paahdettu valkosipuli kanaleike. Tommosia. Urkkaa täytyy tulla myöskin pari chibaletta. Pari pussukkaa. On siinä purkkaa vähän enemmänkin. Vaniljakastiketta tietenkin. No, tietysti. Moniviljasämpylöitä. Reissu miestä nyt kaatui. Vaniljakastike. Puteli onneksi oli aukaisematon. Jäätelöä täytyy olla. Viisi kappaletta Solero Exotic. Siinä oli yksi kassi. Minäpäs tein semmosen jutun, että mä pitäisikö halunnut tyhjentää välillä tää pöytä. No, kylläkään niitä hammaa. Työnnetään vähän tuonne päin, niin toivottavasti ei jäätänyt sulaa tässä videon teon aikana. Pörssaan sisään filettä. Näyttää siis silleen, että olisi mukaan rasvaa ehkä enemmänkin, mutta katsokaa. Eikä ole suolaakaan ihan mahdottomia. Siis onhan tää nyt niinku voimakas suolasta, mutta kumminkin. Esimerkiksi Meatburstissa, niin eikö siinä ole jotain 4 grammaa 100 grammassa, vai mitenkä se on? Tokihan sitä suolaa täytyy saada ja syödä, mutta ei älyttömiä. Ellei halua mitään verenpainetauteja ja muita ongelmia. Siitä tuttuun tyyliin kerros jogurtti, granola. Olo. Jogurtteja.
smoothie, marjasekoitusta tuttuun tyyliin myöskin. Siinä on kaksi kipaletta. Pitäisiköhän mun ottaa pikkukuvaa, kuulkaas, sitten näistä kun... Joo, niin minä teinkin. Sitten otin tälle päivälle ihan sen takia oli -30, tai niinku, siis -30 kun on näissä nyt, niin syön ihan tänä päivänä nämä molemmat. Tai sitten huomenna toisen ja tänään toisen. Sitä huomennakin varmaan pystyy vaikka... Hetkinen, 22. Onko tänään 22. päivä? Tai että se on. Ja tämän nykäisen kanssa tänään tai huomenna. Pitäisikö ottaa tästä pikkukuvaa? No, sitten pääsi selviä, kun rupean kuppailemaan ja laittelemaan sinne tuuppiin. Mutta tämmöset ostokset. Nämä oli 68 euroa. Nämä oli jotakin vajaa 70. Ja sitäkin on kyselty, että paljonko galeilla kuukaudessa menee niinku ruokaan. En ole sitäkään koskaan laskenut, mutta mitähän mä sanoisin, villi, mä ehkä pari kertaa, kerran viiva kaksi viikossa käyn, siis silleen tämmösen isomman satsin hakemassa. Mutta sitten käynhän mä jotain pientä, siis en nyt ihan joka päivä, mutta mitähän mä nyt sanoisin kuukaudessa? Ehkä 300, oisko 300-400, jotain semmoista suurin piirtein, ehkä. Sanoit tuon 300-400 väliin, voi olla aika osuva veikkaus. En tiedä, onko se paljon vai vähän, mutta syötä vähän sitä on. Joo, tämmöset on keskiviikon ostokset ja kassit. Kassien sisältö. Galeilla on kuulkaas runsas kassien sisältö. Pääsee muutkin ihmiset nauttimaan näistä. No niin. Minä toivottelen jokaiselle teille erittäin mukavaa, lämmintä, aurinkoista keskiviikkoa. Juhannus on tuloillaan. Juhannukseksi on luvattu ihan hyber hienoa, hyvää keliä. Lähemmäs 30 lämmintä aurinkoa. Toivotaan, mä toivon sydämeni pohjasta, että niitä hukkuneita ei nyt tulisi ihan mahdottomia, mutta kelit kyllä antavat osviittaa taas, että saamme lukea lehdistä suru-uutisia ihan varmasti. Mutta toivotaan, että porukka ei villiintyisi ihan mahdottomia. Jees. Mukavaa keskiviikkoa kaikille ja varmaan tässä tulee ennen juhannusta ja juhannuksen aikaankin varmaan vielä. Saattaa tulla vähän grillauspätkiäkin. Pitäisikö katsoa tuonne jääkaappiin? Onko siellä mitään juomia galeilla vielä juhannukseksi ja muutenkin? Täytyyhän sitä nyt jotain joskus vähän alkoholipitoistakin maistella. Katsotaan. Siellä on valkoviiniä. Toi puteli on ollutkin tossa jo jonkun aika. Toi on litran pullo. Niin, litran pullo se taitaa olla. Ihan semmoista... OK. Ei mitään laatuviiniä todellakaan. Enkä ole mikään viinin asiantuntija, enkä mikään maistelija, vaan ihan nappasin vaan, kun näin, että tommonen iso pullo on, niin riittääpähän nyt vähäksi aikaa. Ja sitten, mitäs muuta? Oi, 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 mitenkä kylmiä juomia. Katsokaa oikein huurteessa. Kupla. Vodkavissy original, 8%. Nää on vähän semmosia tyyriin tyräköitä, mutta niinpähän se on elämä. Ja sieltä, mitä siellä on? Kaksi pientä lötikkää, Captain Morgania, Spiced Gold. Ai katsokaa mitenkään on kylmää. Oi, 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 tämä on. Tiedättekö? Siitä
tuota jäitä Coca-Colaa. Järki lähtee. Ei lähde kuin ei liikaa herkuttele. Siellä on vielä limukkaa.